Vaikka vanhemmilla ikäluokilla on yleisesti nuoria enemmän rahaa, sijoittamisen aloittamista, korkoa korolle viestiä ja taloustaitojen opettelua on toitotettu erityisesti nuorille. Mutta missä ovat vanhemmille suunnatut koulutukset ja sisällöt? Tässä sarjassa paneudumme sijoittamiseen nimenomaan yli 50 näkövinkkelistä. Sarjan jaksot käsittelevät eläkesalkun rakentamista, perinnön sijoittamista, varallisuuden siirtämistä ja lahjoittamista, yrittäjän sijoituksia sekä lapselle säästämistä ja talouskasvatusta. Sijoittaja voi hoitaa sijoituksiaan monin eri tavoin. Tässä jaksossa pureudutaan siihen, miten sijoitukset hoidetaan yrityksen kautta. Millaisia mahdollisia hyötyjä tai haittoja siihen liittyy. Pääsin haastattelemaan aiheesta Salmen Karria, joka on hoitanut sijoituksiaan sijoitusyhtiön kautta jo pitkään. Mä oon Salmen Karri ja mä toimin Suomen osakesäästäjien puheenjohtajana ja itse asiassa tällä hetkellä myös tällaisena sijaisena toimitusjohtajan hommissa, kun meidän toimari Snellmani Viktor on aika pitkällä vanhempainvapaalla nyt tonne syksyyn asti ja tässä vähän niin kuin tuplajakkaralla tällä hetkellä. Kyllä mä oon aika pitkään kyllä sijoittanut, että mä oon tuolta Turun yliopiston taloustieteeltä valmistunut 90-luvun lopussa ja sit sen jälkeen menin omaisuudenhoitotehtäviin OP-ryhmään ja sen jälkeen EQ-pankkiin, mikä itse asiassa tuli tähän Nordnetin kylkeen sitten aika nopeasti islantilaisten seikkailujen seurauksena ja sen jälkeen sitten vielä yksi tämmöinen ihan yksityinen omaisuudenhoitoyhtiö näiden seurauksena. Ja itse asiassa niiden liikkeiden myötä mä aikanaan perustin itselleni oman yhtiön, joka tehtävä oli käytännössä sitten holdata tätä mun omistusta tästä mun työpaikastani. Sen seurauksena sitten mä oon jatkossa, tai siitä lähtien sit myös tämän arvopaperisäästämisen tehnyt tämän yhtiön kautta, koska se on ollut kohtuullisen luontevaa ja kun se oli niin sanotusti olemassa, niin se oli aika yksinkertaista. Että mä en sitä aikanaan niin kuin perustanut sitä varten, että mä alkaisin pörssiosakkeita treidaamaan siellä, mutta se tuli tavallaan niin kuin tämän myötä sitten. Aika moni yrittäjä, Kallen Konepaja esimerkiksi, nehän voi tehdä myös niin kuin arvopaperikauppaa sitten sen varsinaisen liiketoiminnan lisäksi siellä omassa yrityksessä. Se on tavallaan yksi elementti. Toinen voi olla sitten se, että perustetaan ihan puhtaasti osakeyhtiö tähän kaupankäyntiin ja säästämiseen. Eli silloin se on ihan puhdas sijoitusyhtiö ja se on tehty sitä varten, että ei haluta omalla nimellä sitä sijoittamista tehdä, vaan puhtaasti siellä yrityksen kautta. Aina kun puhutaan sijoittamisesta, niin vastauksia on niin kuin yhtä paljon kuin on kertojia, eli se riippuu hyvin paljon sijoittamisen luonteesta, mitä tekee, millainen se lähtötilanne on. Loppujen lopuksi ainahan se tärkein asia on se verotus, sitähän me mietitään ja äkkiseltään voi tulla sellainen kuva, että okei, tämä on jotain kikkailua, että pistetään osakeyhtiö pystyyn, niin säästetään veroissa. Loppujen lopuksi sijoittaminen osakeyhtiön kautta verrattuna siihen, että sijoittaa omalla sosiaaliturvatunnuksella ja henkilökohtaisella arvo-osuustilillä, niin ero on kohtuullisen pieni. Mutta sanotaan, että normaalitilanteessa veroseuraamus on todennäköisesti jonkun verran alhaisempi, kun tekee sen yhtiön kautta kuin suoraan. Siinä on aika paljon sitten sellaisia asioita, mitkä siihen vaikuttaa. Ensinnäkin se, että onko se säästäminen tosi aktiivista, eli mihin niin sanottuun verotusluokkaan se sitten siellä yritysmaailmassa mielletään se toiminta. Toinen on sitten se, että nostaako sieltä palkkaa sieltä yhtiöstä vai nostaako sieltä osinkoja. Nämä sitten johtaa kaikki vähän eri tilanteisiin. Jos otetaan semmoinen ihan perustilanne, ajatellaan esimerkiksi osinkoa, eli sä oot avannut henkilökohtaisen arvo-osuustilin ja saat yhtiöstä osinkoa, niin sähän maksat siitä pääomaveroa, mutta sä saat osingosta pienen huojennuksen. Ja sen huojennuksen, koska 15% siitä pörssiyhtiön osakkeesta osingosta on verovapaata, 85% veronalaista tuloa, niin se on siitä omasta pääomaveroprosentista on sitten 30 tai 34, niin 85% siitä on se sun veroseuraamus osingosta, eli se jää sinne vähän alle 30. Jos ajatellaan nyt sitten osakeyhtiötä,
ja sä ootkin perustanut tämmöisen osakeyhtiön ja se osinko tulee sen osakeyhtiön tilille, niin se tulee täysmääräisesti sinne tilille ja sitten sä käytännössä, kun sun oman yhtiön tilinpäätös valmistuu, niin sä maksat silloin sen yhtiön voitosta yhteisöveroa sen 20%. Eli tavallaan tässä on nyt se ero, mutta sitten pitää huomata, että tässä vaiheessa se raha on vasta siellä yhtiön tilillä. Se ei ole sun omalla tilillä ja vaikka sä omistat 100% sen yhtiön, niin ne ei silti ole sun omia rahoja, että sä et voi sieltä niin kuin mennä ruokakauppaan ja ostaa jauhelihaa ja näkkileipää sillä vaan se, jos sä haluat sitä rahaa käyttää, niin se pitää tavalla tai toisaalta sieltä nostaa ulos. Ja sitten tullaan siihen, että tällaisesta listaamattomasta yhtiöstä saat kohtuullisen kevyellä verolla nostettua osinkoja, tietyn määrän, mikäli siellä on pääomaa kertynyt. Ja tämä veron määrä on sitten 7,5%. Ja nämä huomioiden, niin tämä jää kokonaisuudessaan hieman alle sen, mitä sinä olisit joutunut veroja maksamaan, jos se olisi ollut suora sijoitus. Tietenkin yksi hyvä pointti, jos sitä varallisuutta on tarpeeksi, niin ei aina kannata ehkä tehdä yhdellä tavalla. Eli yksi tapa on myös se, että sijoittaa jonkun osion suoraan omalla nimellä jonkun yrityksen kautta, ja silloin myös sieltä generoituu suoraan siihen henkilökohtaiseen taseeseen niin sanotusti, esimerkiksi osinkotuottoja, jota voi käyttää sitten helposti vaikka elämiseen, eikä tarvitse sieltä yrityksestä siirtää, ja lainsäädäntöhän voi myös hyvin muuttua. Sitten täytyy ehkä sellainen mielenkiintoinen pointti myös, eli mikä koskee sitten tietenkin vähän ehkä varakkaampia ainakin tällä toisella elementillä, eli jos on yli 10% omistus jostakin pörssilistatusta yhtiöstä, ja se on nimenomaan sijoitusyhtiön omistamana, niin silloin nämä osingot saa verovapaana, eli silloin ne ei kasvata sitä yhtiön tulosta. Eli se on myös hyvin tärkeä pointti, ja tästä meillä on Suomessa paljon tämmöisiä upporikkaita, jotka on yli 10% omistaa yhtiön kautta. Esimerkiksi koneessa on tällaisia omistajia, niin he saavat sen osalta sitten osingot verovapaina. Ja tietenkin meillä on tuolla aika pieniäkin yhtiöitä pörssissä, jossa 10% ei sitten välttämättä ole niin kuin rahallisestikaan niin hirveän paljon. Ja sitten yksi tärkeä pointti on myös se, että kun nykyään porukat ostelee aika paljon startuppeja ja listaamattomia yhtiöitä, niin jos nämä omistaa yhtiön kautta, niin myöskin näiden toisen listaamattoman yhtiön maksama osinko toiselle listaamattomalle, eli esimerkiksi sinun sijoitusyhtiölle, niin ne on verovapaita myös. Eli siitä välistä ei niin kuin osingoista makseta veroa, koska se olisi ihan järjetöntä, jos tällaisia ketjuja olisi paljon, niin se raha olisi sitten syöty 20% veroina tai 7,5% veroina sitten lähes kokonaan hetken päästä. Mikä pitää muistaa siinä, kun sitä kokonaisverotusta mietitään, niin yrityksessähän sitten netotetaan tietenkin kaikki kulut ja tulot. Eli jos siellä on tullut niitä osinkotuloja, tai ollaan tehty voittoa ja sitä kautta tuloa, niin täytyy muistaa, että sillä yrityksellä on niitä kuluja, mutta sen yritykselle on voitu vähän ostaa vaikka työpöytää ja työtuolia ja tietokoneita ja nettiliittymiä ja sillä tavalla sitten taas sitä kulupuoli on ehkä, sanotaan, että et sen yrityksen taseeseenkaan voi ihan mitä tahansa niin kuin pallokrillejä mennä ostamaan, jos ei se liiketoimintaan kuulu, mutta ehkä sinne on helpompi niitä kuluja kuitenkin generoida kuin sitten taas, että mitä verottaja hyväksyy yksityissijoittajalla niin kuin kuluiksi siihen sijoitustoimintaan liittyen, jolloin sitten ne kaikki kuluthan vähentää sitä tuottoa ja se yrityksen maksama 20% yhteisövero sitten tavallaan se lasketaan siitä netosta, mitä kaikkien kulujen ja kaikkien tuottojen jälkeen jää. Ja ihan sama, että ainahan puhutaan siitä, että täältä listaamattomista yhtiöistä niin voidaan nostaa halvalla verolla sitten osinkoja ja se on niin kuin epäreilua, mutta voi olla jopa tehokkaampaa tällaisessa sijoitusyhtiössä nostaa palkkaa. Varsinkin sellaisessa tilanteessa, jos esimerkiksi ei ole muuta palkkatuloa ja nostaa kohtuullisen maltillista rahaa sieltä palkkana, niin
ansiotuloverohan on kohtuullisen paljon alhaisempi kuitenkin kuin pääomatuloveroprosentti. Ja sanotaan, siis saa mennä ihan kohtuullisen hyvinkin kuukausipalkkoihin ennen kuin ne kohtaa. Ja sitten täytyy muistaa, että se palkkakin on sitä yhtiön kulua. Eli se pienentää tietenkin sitten niitä tuottoja, mitä sieltä tulee, jolloin se voikin olla loppujen lopuksi tehokkain tapa nostaa palkkaa sieltä yrittäjänä kuin niitä osinkoja. Ja nämä on kaikki, mitä jokaisen pitää laskea, miten se sopisi itselle. Onko esimerkiksi muita tuloja, jolloin sitten se ansiotulo veroprosentti onkin tosi kova, jos tuolta nostaa lisää palkkaa ja näin poispäin. Niin nämä on aina vähän niin kuin case by case. No tämä on tietenkin niin kuin sellainen selkeä haittapuoli, että pitää huomioida se, että ne rahat on yrityksen eikä omia. Eli sitten jos niin kuin sitä varallisuutta ja rahaa sieltä tarvii, niin se pitää sitten joko palkkana tai osinkona sieltä nostaa. Muita elementtejä on sitten se just, että mihin elinkeinoluokkaan tämä toiminta mielletään. Ja silloin voi olla niin, että yrityksellä on vaikeampi esimerkiksi huomioida tappioita, mitä yksityissijoittajalle. Mutta mennään sitten aika detaljitasoihin. Huonoja puolia on edelleen se, että esimerkiksi hankintameno-olettamaa ei voi yrityksen kautta käyttää. Ja kun puhutaan sitten tosi pitkän aikavälin sijoituksista ja puhutaan esimerkiksi osta ja pidä -tyyppisestä sijoitusstrategiasta, niin hankintameno-olettaman merkityshän voi olla varsin iso. Hankintameno-olettamahan on rakennettu yksityissijoittajien suojaksi tietyllä tavalla inflaatioon vastaan, että tavallaan se inflaation tuoma arvonnousu pystytään niin kuin hankintameno-olettaman avulla poistamaan. Ja tätä ei sitten ole käytössä, jos yrityksen kautta sijoittaa. Pitää huomioida, että tämä on myös osakesäästötilin erittäin iso ongelma, eli myöskään siellä tätä ei ole käytössä, jos puhutaan yksityissijoittajan tekemistä sijoituksista. Lisäksi sitten yrityksen omistamisesta ja perustamisesta tulee tiettyjä velvoitteita. Sun pitää tehdä tilinpäätös joka vuosi. Sun pitää tehdä siitä veroilmoitukset. Toki sun pitää yksityishenkilönäkin tehdä veroilmoitukset, mutta tilinpäätös on sellainen asia, että aika harva sitten osaa sen kirjanpidon itse tehdä ja tilinpäätöksen siitä ja siihen todennäköisesti sitten pitää palkata kirjanpitäjä itselleen, mahdollisesti myös tilintarkastaja, jos se toiminta on tarpeeksi isoa. Mutta sanotaan, että jos on tämmöinen kohtuullisen, sanotaan, maltillista se toiminta ja ei kauhean isoa, niin mä sanon, että kulut on kuitenkin, puhutaan mieluummin satasista vuodessa kuin tuhansista. Ei ne pankkipalvelumaksut isoja, mutta kyllä mulla vähän sellainen kokemus myös on, että on ne vähän kovempia kyllä kuin kulut kuin yksityishenkilönä. Että jos sä sille firmalle jonkun luottokortin otat ja sitten ihan silloin kun sä perustat sen yrityksen, niin itse asiassa tilin avaaminenkin yritykselle maksaa heti. Ja se oli muistaakseni joku aika paljonkin, että puhutaan jostain 100 tai tällaisesta tai jopa 200. Tietenkin varmasti vaihtelee pankeittain ja voi Nordnetissä, se ei varmaan maksa mitään, mutta jos puhutaan näistä perinteisistä liikepankeista Suomessa, niin itse olen ainakin törmännyt siihen, että tämmöisen perustettavan yrityksen tilin avaaminen ei ole ilmasta. No perustaminen on tänä päivänä tehty varsin yksinkertaiseksi, koska se voi tehdä netissä ja mä väitän, että suurin osa pystyy sen tekemään itse ilman mitään konsultointiapua, että ne ohjeet on niin kuin step by step siellä netissä niin yksinkertaisia, että yrityksen perustaminen on tänä päivänä tosi helppoa. Sä et tarvitse edes mitään perustamispääomaa ja se kulu sitten, kun tietyt kirjaukset tehdään PRH ja muuhun, niin mä en nyt muista, mistä summasta puhutaan, mutta jos mä sanoisin, että se maksaa noin 200 € se yrityksen perustaminen, se on hyvin yksinkertaista. Mutta sitten nämä on jatkuvia vuosittaisia kuluja, sitten nämä kirjanpitokulut ja mahdolliset tilintarkastuskulut sitten, jotka pitää tehdä. Ja sitten yrityksellä on tärkeää, jos se tekee sijoituksia arvopapereihin, sillä pitää olla leitunnus. Ja tämä leitunnuksen ylläpito maksaa muistaakseni 30-40 vuodessa ja se tulee PRH:lta sitten se lasku joka vuosi. Nämä on ehkä niitä niin kuin olennaisimpia kuluja, mitä siitä syntyy.
No sellainen asia tietenkin pitää huomioida, että mikä on se lähtötilanne. Eli onko taskut täynnä rihikuivaa rahaa vai onko parikymmentä vuotta jo sijoitellut ja säästellyt sillä omalla henkilökohtaisella arvo-osuustilillä, niin saattaa olla, että se tilanne on sitten aika vaikea siinä vaiheessa lähteä siirtymään tänne yrityksen puolelle, varsinkin jos salkku on täynnä voitollisia arvopapereita, koska siinä kyllä verottaja sitten tulee väliin, jos sen arvopaperisalkun siirtää sellaisenaan sinne yrityksen puolelle, niin ne kyllä todennäköisesti realisoituu ne voitot siinä vaiheessa ja syntyy sitten henkilökohtaisella tasolla aika paljon niitä myyntivoiton veroja. Tämä on niinku ehkä sellainen asia, mitä kannattaa ehkä miettiä mieluummin siinä vaiheessa, kun sen säästämisen ja sijoittamisen uran aloittaa, eikä ehkä sitten vasta 20-30 vuoden päästä. Jos nyt on niin kuin ajatellaan, että on vaikka 10 000 sijoittaa, niin sitten kuitenkin syntyy niitä kuitenkin satojen eurojen kulut ainakin vuositasolla siitä yrityksen pyörittämisestä, niin kyllä se herkästi vie sitten ne osakemarkkinoiden keskimääräiset tuotot niin kuin puolittaa ne kulut. Eli kyllä se niin kuin pääoma pitää kuitenkin olla sen verran, että ne kulut ei muodostu prosentuaalisesti kauhean isoksi. Henkilökohtaisesti itselläkin on sellainen tilanne, että mun olisi ollut aina paljon järkevämpi hoitaa omaa niin kuin kuitenkin aika kohtuullisen pienimuotoista arvopaperisijoittamista niin omalla nimellä, mutta se on tavallaan tuli niin kuin näiden muiden syiden takia niin se yhtiö aikanaan perustettua ja siellä operoitua, niin ei ole varmasti ollut niin kuin taloudellisesti sinänsä kauhean järkevää. Yksi olennainen niin kuin mietinnän aihe myös tosiaan, että mikä on niin kuin pitkällä tähtäimellä niiden omien säästöjen kohtalo, mihin niitä haluaa käyttää ja aika moni myös niin kuin miettii sitä, että niillä turvataan lasten ja lastenlasten tulevaisuutta ja mietitään, että niitä lahjoitetaan, peritään aikanaan, niin niitä yhtiössä voi olla myös niin kuin siihen hyviä elementtejä. Sen yhtiön omia osakkeitahan voi sitten esimerkiksi lahjoittaa, jolloin sä voit sitä valmista salkkua lahjoittaa eikä niitä yksittäisiä osakkeita, mutta sitten esimerkiksi tämmöinen sukupolven vaihdosmalli voi olla ihan järkevä. Ehkä sitä ei kannata 50 000 € sijoitusyhtiöllä alkaa tekemään ja ei varmaan ehkä pystykään, mutta jos toiminta on niin kuin ollut pitkään järjestelmällistä ja se on isoa, niin mä en usko, että se on täysin pois suljettua lähteä rakentamaan jotain sukupolvenvaihdosta myös tämän tyyppiseen yhtiön jos se niin kuin prosessi nähdään järkevänä. Ja siellä sitten niin kuin sen varallisuuden siirtäminen on varmasti tällä tavalla edullisempaa lapsille kuin ihan suorien osakkeiden. Tänä päivänä nämä on niin kuin tullut tosi tarkaksi nämä tällaiset niin kuin rahanpesuun liittyvät asiat ja pankkiriliikkeet, välittäjät on niin kuin todella tarkkoja siitä, kun yrityksen kanssa toimii ja sieltä tulee sitten aika ajoin pitää tehdä selvityksiä, että kuka on todellinen edunsaaja siellä ja kuka sitä omistaa ja onko poliittisesti vaikutusvaltaisia omistajia ja näin poispäin. Mutta nämä on varsin yksinkertaisia silloin, kun omistaa sen yhtiön yksin, jolloin niihin voi vastata omistus 100%, jolloin jää paljon pois kysymyksiä ja se on ajankäytöllisesti ne vastaukset vie yhtä paljon, mitä ne vie yksityishenkilölläkin, kun hän joutuu niihin vastaamaan. Mutta sitten se menee monimutkaiseksi, jos päätättekin pistää kavereiden kanssa kimppaan tämmöisen sijoitusyhtiön, mitä sitäkin tehdään aika paljon. Se on tavallaan tietyltä oli ihan hyvä. Suomi on täynnä tämmöisiä sijoitusklubeja ja kerhoja, kun ne kokoontuu jonnekin Esson baariin kerran viikossa miettimään, että mihin pitäisi sijoittaa. Sitten ne on päättänyt, että pistetään tämmöinen yhtiö, että me tehdään niinku oikeasti jotain, eikä vaan jutella. Ja se on itse asiassa ihan hauskaa ja kivaa toimintaa, mutta sitten se menee just vaikeaksi, kun aletaan avaamaan esimerkiksi uutta arvo-osuustiliä ja pankkitiliä, niin sitten tarvitaankin jokaisesta omistajasta ne passikopiot ja selvitys niiden taustoista ja muusta, niin tämä on toki tänä päivänä aika haastava. Jos ajatellaan ihan kokonaisuutena tätä asiaa, että kannattaako sijoittaa yksityishenkilönä tai yrityksenä, niin varmaan se ensimmäinen asia on se, että koska siitä kuitenkin jonkun verran kuluja syntyy enemmän kuin yksityissijoittajalle, niin
kyllä se sijoitettavan pääoman pitää sitten olla, sanotaan näin, että 10 tonnia sillä ei kannata lähteä liikkeelle, että ainakin useita 10 tonneja tai 100 tonnia sitten vähintään. Mitenkään verotuksellisesti autuaaksi se ei tee ketään, että sen sijoitustoiminnan tekee yrityksen kautta. Loppujen lopuksi puhutaan kohtuullisen marginaalisista eroista, tekee sitten sijoittamisen yhtiön kautta tai suorana sijoituksena. Ja jos varallisuutta tarvitaan jokapäiväiseen elämään tai sitten se on niin sanotusti ylimääräistä, sitä on tarkoitus siirtää esimerkiksi lapsille ja muulle, ne kaikki ratkaisee sen, koska se pitää mielessä, että varallisuus on aina yhtiön varallisuutta ja ennen kuin se on itse käytettävissä, se pitää sieltä siirtää pois. Ja nämä ratkaisee sitten sen, että mikä se lopullinen kokonaisverotus siinä on, kun ne on sen yhtiön omistajan henkilökohtaisella pankkitilillä ja sitten tässä tilanteessa loppujen lopuksi ratkaisee sitten se, että onko esimerkiksi muita ansiotuloja, voiko sieltä nostaa palkkatulona sieltä yrityksestä sitä, onko sinne yritykseen kertynyt niin paljon sitä pääomaa, että siellä pystytään kohtuullisen kevyellä verokannalla nostaa osinkoina sitä, mutta loppujen lopuksi verotuksen suuruuserot on aika maltillisen pieniä siihen pisteeseen, kun se raha on omistajan taskussa. Siihen pisteeseen, kun se on siellä yrityksen taskussa, siihen pisteeseen ero voi olla kohtuullisen isokin. Ja sitten jos mietitään tällaista niin kuin korkoa korolle tematiikkaa ja pitkäaikaissäästämistä, niin silloin se yrityksen kasvattaminen ja sijoitussalkun kasvattaminen nimenomaan yrityksen kautta voi olla todellakin järkevää, jos sitä rahaa ei tarvitse sieltä nostaa ulos.